pätkän videolle ja sit ottaa sieltä kuvakaappauksella. Niin silleen saa sille valokuvia. Joo. Siitä saa aika hyvin. Ja sit voi ottaa just semmoisen kohan, kun haluaa. Se on tyytyväinen vaan. Vaan. Mene mukaan sitten, kun lähtee vähän kauppaan. Tulee, kulta tulee. Tule tänne. No. Kaisa, hei, mene nyt johon. Käännä enemmän ulkopohkeella ulko-ohjalla. Jos se jää roikkuu sinne sisäohjaan, se menee tolppaan päin. Ui. Ei oikein tuu hyvää tie sieltä. Nyt on vähän. Tulee vähän Once more. pikkusen niin hakuisessa tää paikka. Joo, no. Se on niin erilainen se laukka kuin on. Vaihdat suuntaan ja tuut vielä kerran. Tuu kerran vielä, että sä saat hyvän paikan. Joo, se oli toi sapi. Nyt on hyvä askel. Joo, se oli toi sapi. Nyt on hyvä askel. No.